Se on moro. Nyt ollaan Raasakka Koskella. Sama koski, missä täällä Iissä nuo tukkilaiskisat järjestetään. Tällainen kauneuspato, pohjapato koski. Täällä on tullut joskus, en ottanut vuoteen tai kahteen, liikö käynytkään täällä. Mutta vittääkö se lähteä kokeilemaan, saa vähän tuota perhoheittotreeniä taas, niin kokeilemassa, että sais jonkun harjuksen, olisi mukava saada kyllä perholla pitkästä aikaa kala. Voipi olla vähän tuurissa, että miten meidän käy, mutta eikä siinä kyllä lähdetään kokeilemaan. Mulla on tuossa reittäkin siiman päässä ja kahaluun vaatteet on oikein päällä, että pystyy nuo pikkukosket tuossa haijoukko. Ja tuolla toisella puolella on sitten jo tässäkin. Ihan voi tästä virasta kokeilla, niin saattaa tuossa virasakin olla ihan hyvin tämmöisellä kelillä kalat. Toki sitten tuosta viran alapuoleltakin, niin pitää yrittää vähän joka puolelta. Ja mulla on sitten vielä pelastuksena virveli tuossa mukana ja vähän uistimia. Jos näyttää, ettei mitään tuu, niin saa nyt ainakin jotakin ahventa ja haukia yrittää heittää. Tai mitään, lähdetäänpä käppäilemään tuonne koskelle ja katsotaan, saadaanko me mitään aikaiseksi. Mä luulen kyllä, että se on tuo toinen puoli on nyt se paikka, mihin meidän kannattaa mennä tuolla heti tuon puttuksen jälkeen, niin on vähän tuommoista, ei niin kovia kuohuja, vähän tuommoista suvannompaa kohtaa, niin voisin veikata, että siellä voisi olla meillä ne paremmat säänsit nyt, mitä tällä puolella. Tämä ei ole tässä niin hyvän näköinen, mutta vähän me tästäkin pikkusen kokkea. Vettä alkoi satamaan heti, kun pääsin tänne koskelle. Tää on vähän aikaa tuossa, kun vaatteita vaihtoon, niin satoo vettä, mutta kyllähän tuo nyt vähän hellitti. Ja päästään varmaan tuota pohjapaton betonia pitkin kävelleen tuosta yli. Ja pitää vähän, tämä on tässä tuommoista kasvustua. Huovapohoja kengät niin hyvin pitkin. Eikö tästä huvikseen tuota perhua käyttää tuolla veessä? No mun kaikkien aikojen ensimmäinen perhokala oli sillä, oli ostanut perhovehkeet ja menin tuohon kotikoskelle, ihan pieni pohjapatokoski, ja lähdin vaan sieltä kosken yläpuolelta päästämään siimaa ja uitin sitä siimaa sinne keskellä virassa, niin olisinko ehtinyt 10 metriä sitä päästä siihen koskeen, niin että no mikä siellä onkin, kala oli kiinni, ne 30 senttinen harjus nappasi saman tien kiinni, että onko tämä näin helppoa tämä perhokalastus, että kallaa tulee, kun vähän päästään siimaa koskeen. Ei se oo, ei se oo ihan niin helppoa, että kyllä totuus on valjinnut kyllä sen jälkeen, että on ollut yhtä alamäkiä näiden perhokalastusten kanssa. No. Tuonne mennään tuonne, tai voitais me aloittaa tästä oikeastaan tästä ihan allalta kalastaa, heitellään tuosta tuota loppuliukua ja mennään vaikka sitten ylöspäin. Päästäis vaan tuolle ensin. Tahtoo nämä kivet jotkut vähän heilua tässä. Varoa ettei kaahju. Tajan kahlata tuohon pikku saariin, niin pääsee siitä tuo viraan tuosta kalastamaan helposti, ja sitten tätä vähän tätä suvantuakin. Helppo tuosta heitellä. Kahlata sinne. Mä liukasta täällä. Onhan tämä liukasta tietenkin. Koitetaan olla uimatta tällä kertaa. Ei minkäänlaista havaintoa. Kokeillaanpa nyt mennä taas pykälää ylemmäs. Mennään tuohon kivennokkaan ja heitellään siitä viran loppuliukua tuosta. Ja mennään sitten vielä ylös. Tuolla on tuommoinen vähän niin kuin suvantoallas tuota putoksen jälkeen, niin käydään siinä. Ja
tullaan sitten vielä takaisin ja kokeilla jollakin eri perholla. Jos ei saa tapahtumia, niin vielä nämä samat paikat. Nyt vähän harmittaa, että olisinhan mä voinut ihan hyvin ottaa se virveli ja uistimet tähän mukaan. Jätin autolle, että olisin tässä voinut kokeilla tuota uistimellakin välillä samoja paikkoja. Oma hommansa käppälä tänne niiden vehkeiden kanssa uudestaan sitten. Tää katsoa, että tulee sitten varmaan heiteltyä vaan tuo toinen puoli sillä virvelillä sitten, jos tulee. Me nyt vaihdetaan perukkoa, kun ei minkäänlaisia tapahtumia. Saa vähän tuntua, että meillä pitäisi päästä pikkusen syvemmälle. Tässä on joku painavampi, nopeammin uppoava perho, mutta mä oikein taida olla semmosia, mitä tuossa olisi tuollainen kuulapää. Eiken tuolla kokkeella, olisiko tuo vai tämmösiä kuulapäisiä perhoja, mitkä voi olla vähän painavimpia, niin ei taida juuri olla. Tällä puolella oli vissiin vain noita isompia. Kokeillaan tuota ainokaista kuulapäätä. Saattaisiko me se sieltä ensimmäinen kala. Ei se ihan harjus oo. Kalaa kuitenkin. Salakkako tuo nyt sitten oli. Eikö virveli hommiin vaihdettiin, niin komia ahaven paukahti. Maahan ihan pannunkarkia kala. Otetaan ruuaksi. Jikin vaihtoon, niin sieltä temppasin nyt toinen ahaven. Katsotaanpa saahanko kyytti. Ei. Pääsi kara. Olisi ollut hyvä kala tuo. Hyvä kala olisi ollut. Pitääkö tuo haavista ottaa tuo kalaa pois, että saa haavilla ottaa. Ei, onko haavu?
Onpa tieten. Onpa tieten. Hauki. Tässä on kohta vaan todettava, että ei se tuo perhokalastus ole meikäläisen heiniä. Heti kun ottaa jikit ja virvelit kätteen, niin tuota, ahventa ja haukia tullut. Tai sitten mä en osaa kalastaa muuta kuin haukia ja ahventa. Näyttäisi, että ukkosrintama tuolta lähestyy ja vähän ripsii vettä. Ei ole mitään kylmä juttuja noille kalloillekaan. Ja ruokakalaksi otin nuo ahve ja ahven. Harmi, kun se yksi ahven pääsi siinä sähäläyksessä pois, mutta kylläpä nuusta yhden ruuan tekaseen. Lähetäänpä tuolta pikkuhiljaa poispäin. No niin, nyt onko haluvehkeet saatu pois jalasta. Meinais olla vähän kusihätä. Ei oikein pysty tuota tarpeita saa tekemään tuolla kahaluohosut jalassa. Joo, semmonen oli Raasakäkosken vierailu. Harjusta ei nyt harmillisesti saatu, mutta tuota ruokakalat sitten kuitenkin tuosta jikillä ja lipalla vielä saatiin lopusta otettua. Harjusta en olisi ottanutkaan ruuaksi, että olisi se mahtava, jos tuota, tänne saataisiin sitä harjuskantaa. Täällä on ilmeisesti vuosia sitten ollut aika hyvä harjuskanta, mutta vähän niin kuin hiipunut aika pahasti. Mahtava olisi, jos tänne tuota, harjuksia taas alkaisi enemmän siunaantua. Kyllä niitä täällä jonkun verran on. Pitää tulla uudestaan jonkun päivä käymään CR-kalaisuutta harrastamansa tuolla perhovehkeellä, jos sais jonkun harjuksi. Mutta ei mitään, kiitoksia tästä. Katsotte videon ja pistäkähän peukkua ja kanavaa tilaukset, jos et ole vielä tilannut, niin nähdäänpä me sitten taas seuraavalla videolla. Se on moro.